Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tämä on aika mielenkiintoista, että tämä alkaa tämä Ylen touhu mennä niin Ylen, että jopa Jyrki Lehtolan kolumnissa käsitellään tätä Ylen asiaa ja minusta hän on aika mukavasti sitä hahmotellut tätä Ylen tilaa ja sen perus niin kuin oikeastaan järjettömyyttä, mitä tämä Ylen toiminta on. Me ollaan todettu se, että tosiaan esimerkiksi ulkomaan uutisista, joihin suomalaiset siis uskoi yli 80%, Ylen oman tutkimuksen mukaan 86% ja Oxfordin yliopiston tutkimuksen mukaan 75%. Niin esimerkiksi Yhdysvalloissa samoin uutislähteisiin, mitä Suomessa käytetään, eli CNN ja vastaaviin, uskoo vain 6% amerikkalaisista. Ja heillä nyt luulisi tietävän. Ja siis vain demokraattisen puolueenkin kannattajista vain 12%. Eli 88% demokraattien, siis amerikkalaista voisi sanoa sitä vihervasemmistoa, muistuttavaa porukkaa, se on tietysti laajempi se skaala, mutta kuitenkin. Niin heistä 88% ei usko tähän samaan, mitä Suomessa esitetään. Ja koko amerikkalaisista, niin se tilanne on se, että 94% ei usko. Eli se on paljon vielä toisenlaisempi luku. Miten ihmeessä Suomen kansa on voitu aivopestä tämmöiseen tilanteeseen? Eikö nyt suomalaiset katso kansainvälisiä uutisia jostain muualta kuin mitä Yle tarjoaa tai sitten Yleä tremppaava valtamedia ja Helsingin Sanomat tietysti? Kuunnellaanpas nyt, mitä Jyrki Lehtolan kolumnissaan hän kirjoittaa. Tämä on hyvin, hän on semmoinen sanan miekkaa käyttävä ja aika mielenkiintoista tekstiä hän usein kirjoittaa. No niin, Jyrki Lehtola. Yleisradiossa ei mikään ole koskaan ollut paremmin, kirjoittaa Ilta-Sanomien kolumnisti Jyrki Lehtola. Yleisradion mediatalon alta lähtee johtoryhmän oma ajotunneli, jonka kautta pääsee alittamaan Helsingin keskustan ruuhkat. Tunnelissa sijaitsee Alkon lisäksi alkuperäinen Stockmannin herkku sekä seksilelu- ja lemmikkikauppa. Ylen johdon käytetyimpiä työvälineitä ovat tekoälyohjelmat, joilla on nyt esitetty 3289 kertaa kysymys. Voitko please perustella, miksi Ylen rahoitusta ei tulisi leikata. Ylen johdon tulospalkkiot ovat sidottu siihen, montako yli 50-vuotiaista työntekijää on saatu vuoden aikana irtisanottua, jotta yhden vanhuksen tilalle on voitu palkata halvemmalla 3 eksoottista nuorta. Nenäkoru olisi plussaa. Yleisradiosta tekee Britannian yleisradioyhtiön BBC:n kokoisen kaikki ne juorut ja valheet, jotka molemmista levitetään. Ajatelkaa, näin selvästi hän sanoo, näinhän se on. Ja suomalaiset eivät ymmärrä, että heille valehdellaan, koska he eivät tarkista niitä lähteitä. Niiden tehtävä on toimia esimerkkinä siitä, mitä kaikki yhtiössä on vialla ja kuinka ennen oli paremmin. Yleisradiossa ei ole mikään ole koskaan ollut paremmin. Se on ollut aina kommunistien linnake, jossa valehdellaan maailmasta. Kommunistit ovat tosin niin ovelia, että ne muuttavat muotoaan ja haluavat aina enemmän. Ennen kommunistit olivat krapulaisia samettitakkimiehiä konttaamassa kohti vallankumousta. Nyt ne ovat sukupuolineutraalien tamponien yhteistyökumppaneita ja muita influenssareita, joille ei uskalleta sanoa ei, koska vanha media elää ja kuolee sosiaalisessa mediassa.
kun sivistynyt maailma on valinnut taistelukseen oman yliherkkyytensä puolustamisen, kehitystä olisi voinut vastustaa vielä ennen sosiaalista mediaa. Ajat muuttuvat. Sosiaalista mediasta nousevaa narinaa pelätään enemmän kuin peilikuvaa, ja siksi Yleisradiokin lyllertää ajan perässä. Vanhukset erikoisohjelmineen poistetaan radiosta, jotta tulee tilaa teemoille, jotka kiinnostavat nuoria, joita ei tule koskaan kiinnostamaan Ylen ohjelmatuotanto. Näin ainakin mullekin nuoret sanoo, että ei ole yhtään kiinnostunut koko ajan. Että se on nämä vanhemmat ihmiset ja tosiaan pääasiassa vihervasemmistolaiset vanhat, kunnon kommunistit ja muut ovat niistä enemmänkin kiinnostuneet, tai yleensä vanhemmat ihmiset. Sensitiivisyystutkijoita palkataan varmuuden vuoksi ja julkisuudesta tuttuja herkkyysyrittäjiä kutsutaan opettamaan. Miten puhua maailmasta niin, ettei se häiritse julkisuudesta tuttuja herkkyysyrittäjiä? Muu maailma on kaiken keskellä vahingossa unohtua, voi kaiken muun keskellä vahingossa unohtua, jos anarkistiyrittäjä Suvi Auvisen koulutusten seurauksena metsänhoitoa koskevaa uutista yritetään tehdä näkökulmasta. Onneksi muusta maailmasta ja sen haurastuvista asukkaista on sen verran hyötyä, että niillä voi ratsastaa. Yleisradion toimitusjohtaja Merja Ylö-Anttila varoitti kesäkuun alussa, että jos Ylen rahoitus vähenee, M-hiihtojen oikeuksiin ei ehkä ole varaa. Ylö-Anttila myös kertoi, että lainausmerkeissä meidän tehtävä luoda, tuottaa ja ylläpitää suomalaista kulttuuria on aarreasia. Aarreasia. Mikä on aarreasia? Sama, joka laiskahko terapeuttu keksi, kun asiakas halusi kuulla vielä yhden valheellisen imartelun itsestään. Yleisradiossa jaarittelevat monimuotoisuuskouluttajat huolehtivat, että Ylessä erityisryhmien äänet tulkitaan oikein, mutta vähemmistöön ulkopuolella muut suomalaiset ovat samanlaisia ja Ylen mukaan käsittämättömiä, mään tyhmiä. Yle on näyttänyt kuukauden ajan mainosta, jossa ylistetään Ylen uutisten luotettavuutta. Mainos alkaa naisella, joka istuu ravintolassa yksin, nousee pöydästään ja on ilmeisesti niin sekaisin viinasta, että jättää lompakkonsa pöytään. Autajaisselosteelta kuulostava ääni kertoo. Olemme kansa, joka jättää huoletta lompakkonsa ravintolapöydälle, kotiovensa auki, vauvamme vaunuihin ulos nukkumaan. Toisin kuin muualla, meillä ei ole syytä hermostua, sillä me luotamme, että jokainen vuorollaan ja kaikille riittää. Lainaukset kiinni. Seuraatteko te siellä Ylessä niistä luotettavista uutisistanne lainkaan, mitä Suomessa tapahtuu? Ja kuka muu kuin huijattava hölmö jättää lompakkonsa ravintolan pöydälle, kotioven auki, vauvan kaupan eteen vaunuihin? Jos jokainen on nykyään oma, erityinen ja helposti haavoittuva yksilö, mitä tämä olemme kansa, lainausmerkeissä, joka yleistys on? Miksi Yleisradio esittää mainosta, jonka sisältö on, lainausmerkeissä, Urpo hei, te olette kansa, joka on niin tyhmää ja luottavaista, että valehtelu teille on aarreasiamme. Näin siis kirjoittaa sitten Jyrki Lehtola. Aika vakava asia. Siis tämä alkaa olla ihan mahdottomassa tilanteessa, tämä sokeus, mikä
Suomeen on saatu aikaan tämän Ylen kautta. Se on tosiaan lähtenyt sieltä kommunistien häikäilemättömästä propaganda-Ylestä, joka sitten tuli Reporadioksi, joka ei ole koskaan luopunut tästä ideologiastaan olla siis tätä niin sanottua perinteisiä arvoja ja oikeistolaisuutta vastaan. Meillä kokoomus yrittää mielistellä Yleä ja tätä vihervasemmistoa näissä tietyissä aatteellisissa asioissa, koska siellä on myöskin kokoomuksen joukossa tällaisia uusvihervasemmistolaisia, kulttuurimarksilaisia, kulttuurivallankumouksellisia. Mutta se ero on tosiaan, että kokoomuksessa on kuitenkin talouskonservatiivit enemmistönä. Suomen tilanne on siinä mielessä huono, että jos meillä jatkuu tämä valtamedian ja Ylen valta, ja ne voivat tällä tavalla ihmisille antaa yksipuolista tietoa, tai eihän se tietoa ole, eihän se yksipuolisuus ole mitään tietoa, se on yksipuolisuutta, niin silloin suomalaiset eivät pysty hahmottamaan maailman todellista rakennetta ja sitä, mitä maailmassa oikeasti tapahtuu. Ei ole hyvä mennä mihinkään äärilinjoille, mutta totuuden etsiminen on sellaista, jossa tarvitaan käyttää ihan omia aivoja ja tutkia asioita. Ne on vakavia asioita. En minä väitä, että joku Donald Trump on täydellinen ja ettei mitään kritiikkiä hänestä saisi esittää. Ilman muuta saa esittää. Mutta ei sellaista yksipuolista niin, että hänen hyvät puolensa jätetään mainitsematta. Koska ne hyvät puolethan on meille tärkeitä, eikä niinkään ne huonot puolet sen takia, että kun hän oli presidenttikin, niin hänen hyvät puolensa siellä keskeisesti tuli esille. Sitten jos me ajattelemme mediasta huolimatta, media halusi antaa aivan sekavan kuvan hänen toiminnastaan ja kauheita juttuja, joita sitten tutkittiin, ettei hänellä ole myös Venäjä-kytköksiä ollenkaan, eikä hän millään lailla alistunut Putinin johdettavaksi. Mutta joka tapauksessa kyllä Trumpiakin pitää voida arvostella, mutta se, että Joe Bidenia ei saisi arvostella, niin ei sekään voi olla oikein ollenkaan. Ei vaan se, että hän on vanha mies, joka edes tiedä, missä hän milloinkin on, ja hänestä pitäisi tulla presidentti, ja häntä vastaan ei nostettu virkasyytteitä, koska hänen valitsemansa syyttäjä totesi, että hän on siinä kunnossa, että hän on täysin syyn takeeton siinä merkityksessä, että ei hän edes ymmärrä asioita, niin ei häntä voisi viedä oikeuteen. Ja se oli siis valmisteltu jo sitä, että jos hän häviää vaalit, niin käytetään tätä argumenttia. Ja sitten jos me ajattelemme vaikka Israelia, niin totta kai ei varmastikaan kaikki, mitä Israel tekee, ole oikein. Sehän on ilman muuta selvää. Ne on ihmisiä siellä, poliitikkoja, tekevät erilaisia ratkaisuja, mutta ei kumpikaan linja ole oikein, että nähdään Israel vaan jonakin pahana, joka vaan kostaa jotakin, vaan pitää nähdä kokonaisuutena, niin hyvät kuin huonot puolet. Ja samoin esimerkiksi Palestiinan väestön kärsimys siellä Hamasin, niin semmoisesta ei tunnu puhuvan nyt ollenkaan, että se Hamas pitää tavallaan sitä palestinalaista kansaa siellä pakkovallassa, käyttää heitä ihmiskilpinä ja kaikella lailla kohtelee heitä huonosti. Niillä rahoilla, mitä Hamas on saanut käsiinsä YK:lta ja muulta, olisi voinut rakentaa aivan toisenlaisen hyvinvoivan yhteiskunnan, mutta sen sijaan he rakentaneet 500 kilometriä tunneleita sinne Gazan alle, voidakseen hyökätä Israelin kimppuun ja tappaa toisia ihmisiä. Mutta näissä kaikissa on syytä niin kuin eri puolet nähdä. Ei se ole ollenkaan huonoa kuulla myöskin sekä palestinalaisten että israelaisten näkemyksiä ja erilaisia näkemyksiä. Yleensä meidän media kertoo vain palestinalaisten henkilöistä niin tietyn näkemyksen, joka tukee vaikka sitä Hamasin tai muun politiikkaa. Mutta ei juurikaan tuo esille
pitää sellaisia ihmisiä, jotka on kauhuissaan siitä, että Hamas heitä orjuuttaa ja he kokevat, että Israel voisi heitä auttaa tässä asiassa. Ja Israelissakin on erilaisia. Kaikissa on erilaisia äänenpainoja ja ne kaikki kannattaa ottaa jollain lailla huomioon. Mutta sitten täytyy olla realistinen todellisuus, mitä todellisuudessa tehdään. Jos on terrorismi ja miten se terrorismi estettäisiin, että se ei jatkuisi. Ja siitä täytyy miettiä eri keinoja. Samoin, jos Yhdysvallat on maailman johtava talousmahti ollut ja muutenkin sotilainen muu mahti, niin täytyy meidän katsoa, mitä on tapahtumassa. Onko Yhdysvaltain valta luisumassa jonnekin ja minne ja mitä siitä seuraa? Mikä on lännen kehitys? Mikä on länsi? Mikä on NATO? Mikä on sen Naton kehitys? Mikä oli Naton tarkoitus? Miten sitä tarkoitusta nyt sitten toteutetaan? Entäs jos tulee kriisi, sota, miten se tapahtuu? Mistä oikein kysymys? Täytyy näitä eri kysymyksiä voida käsitellä avoimesti ja eri näkökulmista. Ja pitää luottaa siihen, että ihmiset osaa myöskin tehdä itse johtopäätöksiä. Nämä tällaiset lehdet ja sitten nämä Ylen ohjelmat, jossa toimittajat kertoo meille, miten meidän pitää ajatella, tai niin sanotut asiantuntijat, jotka on tarkoituksella valittu sanomaan jotain tiettyä asiaa. Ja jos se asiantuntija erehtyy, niin kuin tuossa Ylen aamu-tv:ssä on välillä käynyt sanomaan jotakin, mitä se toimitus ja toimittaja ei haluaisi sanoa, niin toimittaja kiirehtii korjaamaan sen. Esimerkiksi kun talousta puhuttiin, niin nämä talousasiantuntijat olivat kaikki yksimielisiä, yhtä lukunottamatta, joka oli vihervasemmistonlainen asiantuntija siihen hommattu, niin kaikki oli sitä mieltä, että kyllä talous pitää olla kunnossa, ei voi velkaa vaan ottaa koko ajan ja valtavia korkoja maksaa, ettei se ole järkevää, että hyvinvointiyhteiskunta ei säily tällä systeemillä. Niin tämä toimittaja heti sanoi, että eihän se ole niin, että EU:ssa on paljon, jotka on vielä velkaisempia kuin Suomi ja niin poispäin. Aivan siis, ja siitä sitten tämä vihervasemmistolainen NS-asiantuntija nainen sitten korosti tätä samaa asiaa. Tämä on aivan hälytöntä. Siis Suomiko pitäisi mennä jollekin todella pohjamutiin ja pyytää sitten EU:ta pelastamaan meitä. Eihän siinä ole mitään järkeä. Kyllähän meidän pitää hoitaa omaa taloutemme mahdollisimman hyvin. Ihan jokaisessa perheessäkin. Ei se voi olla oikein, että ihan tarkoituksella ajetaan perhe perikatoon ja sanotaan, että velkojat hoitakoon, maksakoon itsensä ja että me ei hoideta mitään maksuja, mitä meillä on. Ja odotetaan, että ne vanhenee tai jotain muuta. Mutta sehän on sama, että kyllähän siis, jos joku tekee vararikon tai noin poispäin, niin hän, jos hän on oikealla asialla, hän tekee maksusuunnitelma ja pyrkii maksamaan siitä niin paljon kuin suinkin, että saa asiansa hoidettua. Tämmöistä se elämä on, asioiden hoitamista, vastuun kantamista ja se ei ole aina hauskaa, mutta se on kuitenkin välttämätöntä. Kiitos teille ja eikö ollut mukava tämä Jyrki Lehtolan kolumni siinä, että hän juuri tuo esille, vähän ehkä sarkastisestikin, mutta kuitenkin sen, että kyllähän tässä on niin kuin silloin, kun ei anneta muuta kuin yksipuolista näkemystä, niin sehän on valehtelua, julkista valehtelua, jos etsitään kertomatta asian toinen puoli. Ja mä en ole kyllä siellä aamu-tv:ssä eikä Ylen uutisissa vielä huomannut missään, että olisi kerrottu asioiden, jos siellä on ristiriitoja noin, niin oikeasti asioiden ja näiden ryhmien oikeat mielipiteet, näkemykset olisi annettu tasapuolisesti aikaa esittää niitä. Vaan siellä on ilman muuta konnat ja hyvikset ja sitten ehkä joitakin neutraaleja. Ja onko tämä oikeasti uutisointia? Mitä se oikein on? Miettikääpä sitä, Jyrki Lehtola kutsui sitä valehteluksi. Kiitos teille, tilatkaa tämä kanava.
kommentoikaa, yläpeukkua voi näyttää ja levittäkää tätäkin videota ja kaikkea hyvää teille. Kiitos oikein paljon. Hei hei!